niin, ja sitten ensimmäistä tämän päivän bändiä. Bändi on Spire of Lazarus, itävaltalainen teknistä deathcorea soittava bändi, ja levyn nimi on Soaket in the Sands. Ja 40 minuuttia kestää tämä kyseinen teos. Ja onpahan, jos Lorna Sore on tuttu, kelle nyt on ja kelle se nyt ei ole, jos vähänkin näitä piirejä on näistä piireistä, deathcoresta ja näistä lähtöisin, niin nyt ollaan kyllä semmoisessa tykityksessä, että voi hevon helvetti saat. Siis itse olen tämmöistä musiikkia kyllä kuunnellut aika usein. Nyt puhutaan siis, jos puhutaan niin kuin minä pein jo silloin aikoinaan Nileen Georgi Kolinassi, siis ahan saatanan oppeena rumpalina. Mutta sitten kun tuli Ärspire ja sitten Lorna Sore ja kyseiset rumpalit, niin sitten niin kuin mulla siis on muuttunut se käsitys, että toi rumpujen soittaminen on tässä death metallissa mennyt huomattavasti niin kuin nopeammaksi. Kohtahan siinä ei pysty niin kuin ihminen tekemään, että se on kohta kone. Liettokone jo onkin. Niin tässä on ihan älytön tuo plus-biitti tässä ensimmäisessä biisissä, tässä Dahaka. 5 minuuttia 44. Uskomaton. Sitten toi Brute, kakkosbiisikin melkein 5 minuuttia. Ja kolmas biisi varaus. Tämä on koko, koko levy niin kuin semmoista. Jos tiedätte, mitä tarkoitan. Niin siis, ihan hyvä että tosiaan. Sitten tuo Warrior Witchin, tuo nelosbiisi. Että siinä on siis kuitenkin lyrikat toimii, esitys toimii vähän niin kuin Lorna Sore tai Venom Brison ehkä tulisi mieleen. Hyvin paljon samantyyppinen. No onneksi siinä välissä vitosbiisi on tämmöinen instrumentaalinen kuin The Requiem Reservoir. Se pikkasen niin kuin antaa semmoista välihuokasutaukko, mutta sitten lähtee jo tuosta Solidarity of Sand 4 minuuttia 26 aivan tajuttoman nopeita meininkiä. Ja sitten niin kuin lauluesityksestä tai siis laulun tuottamisesta ja siis kun bändi muuten, niin suoriutuu ihan helvetin hyvin, että esimerkiksi Mask of the Fright, mikä se nyt on, käärme vai miksi sitä sanotaan, niin aika uskomattoman kuulo sitten Two Thrones, eli viimeinen biisi Two Thrones, eli lopetusbiisi 8 minuuttia, mutta siis nyt ei ole siitä kyse, että biisit on niin helvetin pitkiä, mutta levy itsessään, niin jos niin kuin miettii, niin helvetin kovaa, siis älyttömän. Siis varmasti on, niin kuin, mitä nyt tänä vuonna on kuullut, kyseisen genre, eli teknisen deathcoren, joka on tietysti omalla tavallaan semmoinen, no, niin siinähän on tommoinen kuin Rings of Saturn on jenkkibändi, ja sitten on tuo Die Um, ja minä en ole muuten kuullutkaan Austrian, itävaltalaista teknistä deathcorea, milloin ovat tämmöistä. Joo, he ovat tehneet Ghost of Sparta-levy, niin tuli tuossa 2019. Joo, mutta tosiaan, niin tällä saralla, niin on kyllä tekijäbändi, ei sen puolelle. Ja siis, kun niitä tulee tässä, niin kun on kuunnellut aika paljon, ja tämäkin bändi ihan mulle, niin kun, no on nää tehnyt ensimmäisen pitkän soiton 2017, mutta emme niinku tätäkään kuulu ennen. Ja sitten tässä semmoinen juttu, että minäkään en varmaan tätä olisi kuullut, mutta minä siirsin tikkuun tuossa kuukausi takaperin musiikkia, ja kaikki levyt, mitä minulla tikussa on, niin ne on 2022. Eli ne on niitä, joita minä en ole arvostellut enkä kuunnellut. Ja sitten rupesin kuuntelemaan tuossa, kun kävin kaapassa. Niin siinä vähän saattoi ihmiset katsoa, kun kuului semmoinen
kun rupesi niin kuin, sitten mun mielekäs olo tuli niin kuin, lähin tuosta parkkipaikalta ja oli vähän volyymea, niin kuului semmoinen turrrr, kun se on semmoista se rumpu, se ei ole niin kuin semmoista tuplapasari, mitä normaalit rumpurit, vaan semmoista turrrr, niin ne vähän kahtovat ehkä ihmiset. Mutta joo, tosiaan, on helvetin hyvä, on Spire of the Lazarus. Ja kyllä tämä on niinku 4-5 bändi, sanoisinko suoraan, mutta taas toisaalta. No niin, no 4-5 varmasti on tämän kuukauden paras tämä tekninen death metal bändi tällä. Että voihan sieltä tulla vielä kovempiakin, mutta ihan semmoinen tykkäsin. 4-5 on. Yleensä en tämmöisestä musiikista tykännyt, mutta jotenkin nytten tuo... Tämä vaan jotenkin hiveli korvia, sanottakoon nyt niin. Mutta tämä oli ensimmäinen ja vielä neljä ja sitten vielä se kakkosmegadetti vielä tulee.